Tapahtumamme ohjelmien suunnittelijat ovat valinneet tähän aamuun äsken kuulun aiheen Herätä Herra minut. Päiviemme johtaja Arto Hukari kirjoittaa, herättelyn tuloksena opimme huomaamaan erilaisia epäkohtia. Tärkeintä on kuitenkin havahtua miettimään taivas- ja jumalasuhdeasioita, koska niillä on merkitystä elämän lisäksi myös ikuisen elämän kannalta. Aiheessamme on siis kysymys herättelystä huomaamaan epäkohtia ja havahtumisesta miettimään taivas- ja jumalasuhdeasioita. Nyt tänä tietotulvan aikakautena meidän kuka ties vaikea oikein pysähtyä miettimään, havahtua, huomata epäkohtia, ei ainoastaan ulkopuolellamme, vaan myös omassa jumalasuhteessamme ja ennen kaikkea siinä. Siksi kysymmekin, kuka hurskastelematta rukoilee, herätä Herra minut? Näin rukoilee pääasiassa sellainen uskova, joka tietää vaeltaneensa joskus elävämmässä jumalasuhteessa. Silloin jopa maistui rukouselämä, uskovien yhteys, sanan lukeminen ja nimenomaan Jumalan sanan lukeminen, Herran pyhälle ehtoolliselle pääsy ja toiminta sielujen voittamiseksi Kristukselle, sai elää ensi rakkaudessa vapahtajansa. Nyt on toisin. Kiitos Jumalalle, hän on antanut armon havahtua näkemään todellisen tilansa. Tällainen uskova murehtii uskon elämänsä kuolleisuutta. Hän on sisimmässään terveesti kipeä. Hän rukoilee, herätä Herra minut. Kuollut ei ole kipeä. Hengellisesti kuollut ei murehdi. Eikä ole kipeä. Tällaista rukousta ei rukoile sellainen laodikealainen uskova, joka sanoo, minä olen rikas, minä olen rikastunut, enkä mitään tarvitse. Kuitenkin näin sanoessaan hän ei tiedä olevansa surkea ja säälittävä, köyhä, sokea ja alaston. Sellaisen uskovan union jo niin syvää, että se on voittanut todellisuuden tajun. Eikä aiheemme mukaista rukousta rukoile myöskään kirjailija Harri Nykäsen asenteen omaava. Hän itse kertoo julkisesti näin. Yritän tosissani olla olematta liian hurskas. Usko ei estä minua käymästä kapakassa. Olen yksityisuskovainen. Mutta tuo heräämisen kehotus, jopa vaatimus, on Raamatussa. Efesolaiskirjeessä. Herää sinä, joka nukut ja nouse kuolleista, niin Kristus on sinua valaiseva. Ilmestyskirjassa. Herää valvomaan. Pietari katsoi oikeaksi muistuttamalla herättää kirjeensä saajia, että he tekisivät kutsumisensa ja valitsemisensa lujaksi, etteivät koskaan lankeaisi. Tuo heräämisen tarve on tajuttuakin todellisempi. Kun nyt menen muutamiin yksityiskohtiin, niin tässä pätee se vanha opetus, että osoittaessani yhdellä sormella toisia kohti, vähintään kolme sormea osoittaa itseäni. Se on kipeä totuus, että kaikki vaarat ovat henkilökohtaisesti tuttuja. En esitä hurskaita toiveita, kuten esimerkiksi, voi kumpa me olisimme valveilla olevia uskovia. Tarkoitus on esittää hurskaita totuuksia, vaikkapa näin. Jollet herää ja valvo, niin lampun jalkasi työnnetään pois paikaltaan.
Tästä jo arvaatte, mitä on tulossa. Tuomio alkaa Jumalan huoneesta. Jos hurskas pelastuu vaivoin, miten käykään jumalattoman ja syntisen? Oikein jouduin pysähtymään tuon tosiasian eteen. Jos hurskas pelastuu vaivoin, miten käykään jumalattoman ja syntisen? Se ei ole kuin erään kirjan nimi, kaikki pääsevät taivaaseen. Meidän on uskoa tunnustavina suostuttava kysymykseen, näkeekö epäuskoinen maailma meissä Kristuksen kuvan ja leviääkö meistä hänen tuntemisensa tuoksu? Ei uskova vältä syntiä ensisijaisesti maailman arvostelun tähden, vaan siksi, ettei hän murehduttaisi Jumalan pyhää henkeä. Hänellä on mielessänsä myöskin se, että tulee vaeltaa evankeliumin arvon mukaisesti. Vaikka onkin totta, että niin sanotut maailman ihmiset puhuvat meistä valehdellen pahaa, niin yhtä totta on myös, että he eivät näe meistä vapahtajamme kuvaa ja vain aavistuksen omaisesti voivat aistia hänen tuntemisensa tuoksua. Tällainen tuoksuttomuus ei ehkä ole sittenkään pahinta. Murheellisinta on se, että he voivat nähdä elämästämme suorastaan sellaista, jonka perusteella joutuvat ihmettelemään, miten uskovaksi tunnustautuva voi elää noin ja tehdä tuollaisia tekoja. Mitä meitä tarkkailevat näkevätkään? Esimerkiksi ylpeyttä, ahneutta, komeutta, varsinkin täällä Pohjanmaalla. Kateutta, ilkeyttä ja toistemme vikoilua. He loukkaantuvat ja vetäytyvät entistä kauemmaksi uskovien yhteydestä ja samalla Herrastamme Jeesuksesta, Kristuksestakin. Ahneudessamme ja rikkauden tavoittelussamme olemme tyystin unohtaneet Raamatun opetuksen. Kun meillä on ruoka ja vaatteet, saamme olla tyytyväisiä. Ne, jotka tahtovat rikastua, joutuvat kiusaukseen ja lankeavat ansaan monenlaisten ja järjettömien ja vahingollisten halujen valtaan, jotka syöksevät ihmiset turmioon ja perikatoon. Ja edelleen tuo kohta jatkuu. Rahan himo on kaiken pahan alkujuuri. On huomattava, että se on rahan himo. Ja se himo voi olla myöskin meillä köyhillä. Rahaa havitellessaan monet ovat eksyneet pois uskosta ja tuottaneet itselleen monenlaista kärsimystä. Siis miten ovat eksyneet pois uskosta? Rahaa havitellessaan. Ajatelkaa, kuinka vaarallinen asia se lopultakin on, vaikka me pidämme sitä ehkä vähäpätöisenä. Ja toisinkin voisi olla. Pyhittynyt ja Kristuksen rakkauden täyttämä elämämme voisi vetää uskosta osattomia vapahtajamme yhteyteen. Maailma nimittäin tunnistaa oikeaksi vain sellaisen uskon, jolla on tekoja. Pyhä kirjamme määrittelee, että usko ilman tekoja on kuollut. Mutta me luterilaiset pelkäämme niin tekoja ja varsinkin hyviä tekoja, että me jätämme tekemättä, ettemme vain yrittäisi ansaita niillä pelastusta. Mennään ojasta allikkoon. Kun tuomio alkaa Jumalan huoneesta, niin sillä on edellytykset herätyksen tulen tarttumiseen myös ulkopuolella oleviin. Ja palaan vielä tuohon äsken mainitsemaani. Lutheran opetti meille, että hyvät teot eivät tee meitä vanhurskaaksi, mutta vanhurskas tekee hyviä tekoja.
tämä on aina pidettävä mielessä. Me uskovina yksilöinä olemme ratkaisevassa asemassa herätyksen syttymiseen ja leviämiseen. Herätys nimittäin on tarttuvaa terveyttä. Jeesus ikään kuin huusi, muistakaa Lootin vaimoa. Mitä meidän pitäisi oppia hänen kohtalostaan? Vanhan testamentti ei kerro hänestä juuri muuta kuin sen murheellisen ja järkyttävän tapauksen suolapatsaaksi muuttumisesta. Haluamatta syyllistää Lootin vaimoa, uskallan ajatella, että hänellä oli oma osuutensa koko perheen vaiheisiin. Edellisen Raamatun käännöksen mukaan Loot ja tietysti koko perhe siirtyi siirtymistään telttoineen Sodomaan asti. Sen asukkaista sanotaan, että he olivat turmeltuneita ja tekivät paljon syntiä Herraa vastaan. Kyseinen perhe muutti tuollaiseen kaupunkiin. Uskallan ajatella, että Lootin siirtymisen myötävaikuttajana, ehkäpä houkuttelijana tai suorastaan vaatijana oli hänen vaimonsa. Tämä epähienolta ja halventavaltakin vaikuttava varjon langettaminen Lootin vaimon ylle saa ne oikeutuksensa siitä huomiosta, että Loot pelastui, mutta vaimo muuttui suolapatsaaksi. On pakko ajatella, että hänen jumalasuhteessaan oli tapahtunut jotakin hyvin vaarallista. Hänen sydämensä oli jäänyt Sodomaan niin lujasti, ettei hänellä ollut voimaa noudattaa edes sitä yhtä Jumalan käskyä, älä katso taaksesi. Sen sijaan Lootista sanotaan, että häntä vaivasi rietasten vaellus irstaudessa, ja hän kiusaantui hurskaassa sielussaan. Ja näin on, että heränneellä tunnolla vaeltava kokee, kuinka häntä vaivaa ja kiusaa tuo ympäristönkin jumalattomuus sen lisäksi, että hän on kyllin joutunut kärsimään omasta jumalattomuudestaan. Mutta kuollutta ei vaivaa eikä kiusaa. Tämä on vähän sellainen tuntomerkki, että me joudumme kuka ties ahtaalle. Kiusaako ja vaivaako minua ollenkaan se jumalattomuus, mitä näin itsessäni ja ympärilläni? Lootin ja hänen perheensä menettelytapa, että he siirtyivät siirtymistään Sodomaan saakka, on sieluvihollisen juoni. Vähän kerralla. Ei se niin vaarallista ole. Tunto turtuu. Ja taas vähän, ja taas vähän, pätkä kerrallaan. Entäs me tämän päivän uskovat? Kuinka katalasti saatana pettää meitäkin samalla taktiikalla, vähitellen, siirtyy siirtymistään. Osaammeko olla varuillamme siinäkin, ettemme olisi myötävaikuttajana, houkuttelijana tai vaatijana sellaiseen, joka johtaa turmelukseen. Me tiedämme Jumalan sanasta viettelijän raskaan vastuun ja rangaistuksen kauhistavuuden. On tietysti totta, että hengellisessä elämässämme on ahdistavaa lainalaisuutta, ja tätä kuunnellessa se voi kokea sen lisääntyvän. Yhtä totta on sekin, että sen pelossa menemme toiseen laitaan, joka on yhtä vaarallinen. Lainalaisuutta peläten vapautemme koituu yllykkeeksi lihalle. Entinen kaitapolku levenee lähes laidattomaksi laveaksi tieksi. Rupeamme itse laajentamaan luetteloa, mikä ei ole syntiä. Kadotamme aran tunnon Jumalan sanan edessä. On syytä muistaa, että kristillisyydessä on sentään siveysoppikin, ja tiensä Jumalan sanan vastaisesti laventaja on pahennukseksi seurakunnassa.
Ilmestyskirja varoittaa Biljamin opista. Hän ei Baalakin vaatimuksesta huolimatta kironnut Israelia, mutta opetti hänelle viekkaan tavan vietellä Jumalan kansa moabilaisten syntielämään. Ei Israelin tule eristäytyä, vaikka se oli Jumalan nimenomainen käsky. Biljamin oppi vaikuttaa omana aikanammekin. Sen mukaan Jumalan kansan tulee mukautua ympäröivän kansan elämän tyyliin. Tulee olla ymmärtäväinen ja avara. Kyllä Jumalan säädöksiä voi tulkita nykyajalle soveltuvammiksikin. Ei tarvitse olla varsin niin ahdas kuin Raamatussa opetetaan. Niinpä me tämän päivän kristityt emme enää olekaan muukalaisia tässä maailmassa. Nyt suvaitaan kaikkea muuta, mutta ei suvaitsemattomuutta, sanoo Paavo Lievonen. Vaikka raamatullisessa pyhittymisessä ei ihannoidakaan luostariin vetäytymistä, niin siinä kuitenkin erottaudutaan epäuskoisen maailman elämäntavasta. Mutta aikamme kristitty ajattelee tarvitsevansa ensisijaisesti ymmärryksen laajenemiseen perustuvaa avartumista maailmalliseen suuntaan. Kun valvova kristitty pyrkii syvemmälle Kristuksen tuntemisessa, erottautumaan maailmasta ja pyhittymään Jumalalle, niin hengellisesti nukahtaneen uskovan suunta on aivan päinvastainen. Hän taiteilee Jumalan valtakunnan ja maailman rajalla, ikään kuin kokeillen, kuinka syvälle maailmaan voisi mennä silti uskoa menettämättä. Kun mainitsen jotakin aikamme aneemisesta kristillisyydestä, niin silloin tarkoitan meissä ja meidän yhteyksissämme ilmeneviä piirteitä. Seurakuntien ja uskon yhteisöjen aneeminen hengellisyys johtuu niiden yksityisten jäsenten hengellisestä tasosta. Mikä epäluterilainen sana hirviä, hengellisestä tasosta. Ei seurakunta kuitenkaan voi olla sen jäseniä elävämpi. Älä syytä yhteisösi kylmyyttä tai penseyttä. Se on vain peilikuva itsestäsi. Se on peilikuva sinusta ja minusta. Valitettavasti. Onko herätyksen luonnekin muuttunut? Entisajan herätyksissä kauhua tuntien parkaistiin. Voi minua, minä hukun. Nyt ahaa-elämyksissä oivalletaan. Mehän olemmekin Jumalan rakkauden kohteita. Meidän ei tarvitse muuttua. Kyllä Jumala ymmärtää ja hyväksyy meidät pienine heikkouksinemme. Julistuksessa yritetään tuottaa rakkaille kuulijoille mielihyvää. Ilman sydänten murtumista ja muuttumista. Varpaat saadaan vauhtiin, mutta sydämet pysyvät kohmeissaan. Kun tilaisuuksimme osallistujat vähenevät lukumääräisesti, niin säikähdämme ja alamme miettiä, onko julistuksemme ollut liian kovaa tai yksipuolisesti tai ainakin voittopuolisesti lakia. Pehmennämme otetta. Alamme syöttää kuulijoitamme tuttipullosta monilla erilaisilla makuvivahteilla maistettua maitoa. Ajattelemme, ettei muuten kelpaa. Yritämme syöttää nälkiintymättömiä. Jos pysyisimme sen sijaan julistuksessamme uskollisena Raamatun sanalle, niin se herättäisi myös syyllisyyden pyhän Jumalan edessä. Kyllä syntyisi nälkää ja tarvetta etsiä armahdusta. Raamatun mainitsemat kyselyt, mitä minun pitää tehdä, että saisin iankaikkisen elämän, nousisivat uuteen kukoistukseen.
Vaikka kehotuksemme ottaa Kristus vastaan onkin raamatullinen, niin se on kuitenkin vain toinen puoli kokonaisuudesta. Jos me julistaisimme Jumalan sanaa aitona, niin toteutuisi se toinenkin puoli, jolloin kuulijamme joutuisivat kysymään, ottaako Kristus minut vastaan. Nykyajan julistuksesta puuttuu selkeä parannuksen vaatimus. Julistajat pelkäävät murehduttaa rakkaita kuulijoitaan, vaikka heidän olisi pitänyt Raamatusta nähdä, että Jumalan mielenmukainen murhe saa aikaan parannuksen, jota ei tarvitse katua, sillä se johtaa pelastukseen. Paavali kirjoittaa korintolaisille, joita hän oli kirjeellään murehduttanut, että tuo heidän murheensa oli Jumalan mielen mukaista ja se sai heidät muuttamaan mielensä. Voi pyhä yksinkertaisuus, eikö tätä tarvita nytkin? Tämän sijasta saarnataan lohdutettua syntikurjuutta, niin kuin professori Osmo Tiilillä taisi sanoa. Niinpä tämän päivän kristityt saavat elää synneissään rauhallisella ja turvallisella mielellä. Jumalahan on vain rakkaus, rakkaus, rakkaus. Tyystin ja hyvin usein tietoisesti halutaan sivuuttaa se, että Raamatun Jumala on myös pyhä ja kiivas, jopa koston Jumala. Vaikka emme tahdo, emmekä saa olla ilkeitä, emmekä voi saarnata omassa aadamillisuudessamme, niin meidän on kuitenkin julistettava totuuden sanaa, vaikka se kirvelisikin ja tuntuisi epähienolta. Raamatun opetuksen mukaan emme voi esimerkiksi samanaikaisesti rakastaa Jumalaa ja kantaa katkeraa mieltä jotakuta ihmistä kohtaan. Sanohan sana selvästi. Jos joku sanoo rakastamansa Jumalaa, mutta vihaa veljäänsä, hän valehtelee. Sillä se, joka ei rakasta veljään, jonka on nähnyt, ei voi rakastaa Jumalaa, jota ei ole nähnyt. Vaakasuoralla tasolla kantamamme kauna, josta emme ole nöyrtyneet parannukseen, tukkii kanavan Jumalaan pystysuoralla tasolla. Se estää myös rukousyhteyden, sillä Raamattu sanoo, ettei Herra kuule, jos meillä on paha mielessä. Onko ihme, että henkilökohtainen kristillisyytemme on aneeminen, kun sisimpäämme hallitsevat monenlaiset pimeyden voimat? Joku ei ole antanut anteeksi kipeitä loukkauksia tai valheellisia juoruja itsestään. Tai jos hän itse on loukannut ja juorullut, ei ole nöytynyt pyytämään anteeksi. Kun esimerkiksi sukupuolisuuden hekumalliset kiusaukset vyöryvät ylitsesi, houkutellen aviolliseen uskottomuuteen tai irrallisiin suhteisiin, niin olet vaaravyöhykkeessä. Älä leikittele, älä pidä pieniä kiusoja mitättöminä, äläkä pidä itseäsi tarpeeksi vahvana sankarina voittamaan. Raamattu opettaa, että viinitarhaa turmelevat pienet ketut on otettava kiinni. Lankeemukset alkavat useimmiten vaarattomilta näyttävistä aluista, mutta valtaan päässeinä tuhoavat yksilöitä ja hajottavat perheitä. Paljon on aikanamme särkyneiden kotien itkeviä lapsia. Kun isä tai äiti tai molemmat suostuivat leikittelemään synnillä. Noiden onnettomien lasten itkut huutavat taivaaseen asti. Uskallan ilman ilkeyttäni ajatella ja sanoa,
että usein eronneiden julkisuuteen kertomat jutut lasten hienosta sopeutumisesta uusperheisiin ovat parhaimmillaankin siloiteltuja. On sanottu, että ihminen tulee siksi, mitä syö. Olisiko syytä tarkistaa kotiin tuleva lehdistö? Viihdelehdet eivät ole uskovien kotien lukemistoa. Jos me ruokimme niillä itseämme, ei tarvitse ihmetellä, miksi mielikuvamme ja ajatusmaailmamme saastuu. Tuijota vaan silmät punaisina televisiotasi ilta- ja yökaudet, niin vahvistat jumalattomuuttasi. Me olemme vaikutteille alttiita. Älä korota itseäsi sellaiseen aateluuteen, ettei sinuun mukaan vaikuta se, mitä katselet, luet ja kuuntelet. Valitamme aiheellisesti maailmanmielisyyttämme ja uskonelämämme kuolleisuutta. Se johtuu siitä, ettei suhdettamme Jeesukseen, Kristukseen ole hoidettu. Päinvastoin, sisintämme on tahallisesti tai tahattomasti saastutettu. Kun muinoin öljylamppujen aikana lampun sydän pääsi karstottumaan, niin siitä leikattiin karsta pois niin sanotuilla karstapihdeillä. Sitten liekki loisti taas kirkkaana. Uskovat tarvitsevat tänä päivänä hengellistä karstapihtien käyttöä. Jumalalle kiitos, etuoikeus on edelleen voimassa. Vai olemmeko tulleet niin armosta autuaiksi, ettei uskonelämäämme kuulukaan enää parannuksen teko ja kilvoitus? Ilmestyskirjassa kerrottujen vähän Aasian seurakuntien kohtaloon vakava muistutus siitä, miten käy, kun ei antauduta heräämiseen ja parannukseen vaativan sanan edessä. Kyllä minusta ja sinustakin voi tulla luopio. Todellinen herääminen vaikuttaa myös synnin hylkäämisen. Vedoten kyselen. Löytääkö kaikki valtias Jumala tästä joukosta tai radionsa äärellä kuuntelevista niitä, jotka sydämessään laskeutuvat Herran alttarille ja vihkyytyvät hänen käyttöönsä, alkaen tästä rukouksesta, herätä Herra minut. Tahdon luopua puolisydämisyydestäni ja penseydestäni. Jos Herra kyselee, kenet minä lähetän, kuka lähtee sanan viejäksi, niin vetoan sinuun, vastaa kuten Jesaja, tässä olen, lähetä minut. Ja nuoret miehet ja naiset, vetoan erikoisesti teihin. Sanokaa Jesajan tavalla, tässä olen, lähetä minut. Jumalan sanan lupaukset antavat sentään toivon. Toinen aikakirja 7 sanoo näin. Jos minun kansani, joka on otettu minun nimiini, nöyrtyy ja he rukoilevat ja etsivät kasvojani ja palaavat pahoilta teiltänsä, niin minä kuulen taivaasta ja annan anteeksi heidän syntinsä ja teen heidän maansa jälleen terveeksi. Jos tänä aamuna tässä teltassa kuulumatkan etäisyydellä, radion äärellä tai muissa yhteyksissä on paljon meitä publikaaneja, joiden tuskaisesta sydämestä nousee hänen rukouksensa, Jumala, ole minulle syntiselle armollinen, niin meillä on vielä toivoa uuden ajan koittamisesta omassa jumalasuhteessamme ja seurakuntiemme elämässä. Evankeliumi on siinä, että Jumala haluaa tänä aamuna antaa meille uudelleen alkamisen armon. Sen saamiseksi meillä on oikeus käydä uskalluksella armoistuimen eteen, eikä meitä heitetä pois. Totean lopuksi, että tämä aihe on keskeisesti raamatullinen. Myös rukous, Herra, anna meille herätys ja aloita se minusta, on kuin laukaus napakymppiin. Juuri siitä on kysymys.
Kun tuo rukous nousee aitona vailla vähäisintäkään hurskastelua, niin ollaan herätyksen kynnyksellä. Sitä me tarvitsemme. Välikappaleikseen Jumala tarvitsee lapsiansa. He ovat yleensä niitä, jotka eivät ole mitään. Rohkaise siis mielesi sinäkin, joka vähättelet tai aliarvioit itseäsi. Sinä voit olla tulen sytyttäjä ja levittäjä. Se on maailman arvokkain osa ja tehtävä. Jumala luottaa sinuun. Ole kuitenkin jo etukäteen tietoinen siitä, että saadessasi olla Jumalan käytössä, voit joutua huokailemaan, Herra, en minä tätä tarkoittanut. Hän joutuu kuumentamaan ahjoasi, polttamaan kuonaasi ja puhdistamaan aseen kantajaansa. Sitten Jumalan kirkkaudessa kiität kaikista niistä tuskistakin, jotka pitivät sinut oikealla tiellä ja Jumalan käytössä.